Mä en oo suunnitellut tämän päivän video mitenkään erityisesti. Mä en oo niinku kirjoittanut mitään käsikirjoitusta tai mitään muistiinpanoja. Mutta mä oikeesti saan joka videon niin paljon kommentteja siitä, että mun pitäisi tehdä video suomen kielellä mun suomenkielisille seuraajille. Joten mä ajattelin, että tämän päivän videolle mä lukisin vähän mun vanhaa päiväkirjaa. Mä nappasin tän mukaan viimeksi, kun mä olin Suomessa reissussa. Ja niin oikeesti täytyy sanoa, että mä oon aika järkyttynyt tän niinku tälle sisällölle, mitä täällä on. Mä ajattelin siis vähän niinku siis plarailla vaan ja niinku sit lukee näitä valittuja paloja. En mä tiedä, miksi mä oon hymyilyttää ja jännittää jotenkin joudosti. Tää on niin erilaista. Ei, mut ihan oikeesti, en mä oo siis tehnyt suomenkielistä videota. Niin, että siis oikeesti viime suomenkielinen video, jonka mä tein, taisi olla siis se huulten pienennysleikkaus video. joka siis oli se niinku video, jonka mä postasin just ennen sitä kielivideota. Eli siitä on hetki. Tää saattaa alkaa vähän tälleen ruosteisesti, mutta eiköhän mä tästä lähetä. Joten korkataan tää päiväkirja ja katsotaan, mitä mä oon kirjoittanut. Tää on yksi syyskuu 2006, eli mä olin silloin kutosella. Tai seiskalla, mä en ole ihan varma. Seiskalla varmaan joo. Heippa, tänään on torstai, piste. Mua ärsyttää, kun Johanna osaa laittaa sen housunpuntit sukkiin niin hienosti. Mä yritän tehdä niin, mut mä näytän ihan Moosekselta. Tänään koulussa oli kanaa ja riisiä, mut mä otin liikaa mustaherukkahyytelöä ja keittäjän kattomaan vihaisesti. Joo, aina syömässä liikaa. Tässä jonka mä seuraavaksi löysin, mä kirjoitin tän kasilla, eli siis oliko se 2008 mun mielestä. Mä angstaan tässä sitä, että mulla ei ole poikaystävä ja että kukaan ei ihastu muhun, mut mä en ihmettele. Ja siis tähän päiväkirjamerkinnän oheen mä oon päättänyt piirtää kuvan havainnollistamaan sitä, miten mä tuun kuolemaan yksin ja miten koirat tulee kakkaamaan mun hautakivelle ja linnut ruikkimaan ja miten mä joudun helvettiin sen takia, että mulla ei ole poikaystävää. Oikeesti, siis kannattaa noin nuorena alkaa jo angstaamaan vakavia parisuhdeongelmia. Ja koska mä oon nyt ottanut tällaisen hävyttömän linjan, että mä puhun ihan ihmisistä niiden oikeilla nimillä, Kalle, tää on sulle. Nauti. 11.3.2010. I wanna know what love is. Mulla on joku kummallinen pakkomielle nyt Kalleen. Tykkäänkö mä siitä? Mä koko ajan unelmoin siitä ja musta meistä yhdessä. Anteeksi ihan hirveesti Kalle, ettei silloin kertonut tunteista, mutta ne on valitettavasti historiaa ja toivottavasti sulle kuuluu hyvää. Seuraava merkintä, jonka mä löysin, löytyy heinäkuulta 2009, johon mä oon siis kirjoittanut. Mä repäsin tahallaan huvikseen haavan rikkinäisellä teepannun palasella oikeeseen pohkeeseen. Ja sit mä oon oikeesti siis pyyhkinyt sitä verta tohon päiväkirjamerkintään. Onks vähän ällöttävää? Heinäkuussa 09 mä oon myöskin kirjoittanut seuraavaa. Olen rannalla. Täällä pystyy ainakin ajattelemaan selkeämmin. On siis vanhan sataman kympissä. Istun tässä reunalla. Mä yritän vaikuttaa kiireiseltä ja sosiaaliselta, mutta se kaikki on vaan kulissia. Vähänkö ahdistavaa? Nyt kun lukee näitä jälkeenpäin, niin tulee semmonen fiilis, että nyt oot kyllä ollut vähän liian dramaattinen. Okei, siirrytään seuraavaan. Täällä on siis paljon muitakin merkintöjä. Muun muassa tämmöinen piirustus päärynästä, jolla on sipulisiivet. Saanko mä kysyä, mikä ajoi mut piirtämään päärynän, jolla on sipulisiivet? Joo, itse asiassa mä haastan teidät piirtämään päärynän, jolla on sipulisiivet Instagramissa hashtagillä potato with onion wings, että mä voin nähdä ne ja tykätä niistä. Täällä on myös jotain vanhoja kuvia. Siitä silloin, kun mä ratsastin, toi oli mun lempihevonen ikinä! Sen nimi oli Topi ja tää oli Pietarsaaren ratsastuskoululla, jota siis enää ei ole. 5.3.2010, eli mä olin silloin joku 16-vuotias mun mielestä. Mä kirjoitin, eilen maistoin lasillisen Baileysia. Se oli niinku semmonen Irish Cream kermalikööri. Ah, Tian kanssa otettiin yhdet, ihan hyvän makuista. Se oli tosin 17%, joten kyllä lämmitti. Mutta ei, en tietenkään kahta lasillista ottanut. Makua halusin, en känniä. Ja siis kyseessä oli semmonen pieni shottilasi. Eli jos mun vanhemmat nyt kattoo tätä, kyllä, mä maistoin alkoholia 16-vuotiaana. Alaikäiset, älkää juoko. 3. huhtikuuta 2010. Trullipäivä. Hyvää pääsiäistä. Söin yhden karkin, melkein. Sylkäsin sen pois. Ja menin juoksulenkille. Ja siis tähän viereiselle sivulle mä oon siis kaatanut sulannutta suklaata silleen niinku drislannut tolleen. Mä niinku ymmärrän, mikä idea siinä oli. Mut varmaan se silleen, että kun mä tulevaisuudessa katson tätä sivua, mä oon silleen, oh! 6 vuotta vanhaa suklaata. Pitäisikö maistaa? Hyi että! Tää on 6 vuotta vanhaa! Okei, otan toi pieni muru tosta. Vähän erilaisempi merkintä. Katsotaan. Tää otetaan 2011.
Moi! Luin vanhoja merkintöjä ja hämmästyin, kuinka angstinen aina olin. Onhan niistä 0,9-merkinnöistä jo päälle 2 vuotta. Apua, aika lentää. Mä oon onnellinen, vihdoinkin! Ei kestänyt kuin 17,5 vuotta, että saan kokea onnea ja aitoa kiintymystä. Jimin kanssa mua ei ahista ollenkaan. Voisin olla sen kanssa aina. Mä oltiin muutama kuukausi yhdessä. Jimille myös terveiset. Joka tapauksessa, kiitos paljon, että katsoit tämän videon. Muista tilata mun kanava ja seurata mua Instagramissa ja lisätä mut Snapchatissa ja sun muuta sellaista. Ja tsemppiä.